Hyvää huomenta, rakas kuulija. Nyt puhun Frank Mangsin näön niistä ihmisistä, jotka ovat käyneet läpi ahtaan portin ja kulkevat kaitaa tietä pitkin keskellä tietä yliluonnollisen valovirran alla. Nämä ihmiset eivät kulkeneet ryhmissä, eivätkä edes pareittain, vaan yksittäin. Se johtui siitä, että Herra oli kutsunut kunkin henkilökohtaisesti. Herra oli sanonut heille, jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssani. Tämä tarkoittaa, että Kristuksen todellisen seuraajan sisimmässä on tila, joka on varattu ainoastaan häntä varten, ja sinne ei kukaan voi eikä saa tulla. Lainaus alkaa. Nuo ihmiset oli puettu valkeisiin vaatteisiin hohtavan valkoisiin vaatteisiin, jotka hetki hetkeltä puhdistuivat aina uudestaan ja uudestaan. Ei siksi, että vaeltajat olisivat sitä pyytäneet tai janonneet hetkellistä puhtautta, vaan siksi, että he vaelsivat keskellä tietä suoraan yliluonnollisen valovirran alla. Puhdistuminen Jeesuksen veressä oli jatkuva prosessi. Ja minä näin heidän kasvunsa, nekin olivat täynnä valoa, vaikka moni heistä oli sekä iän, surun että sairauden leimaama. Hohde oli sekä sisäisen valon heijastumaa että heidän sisällään kantamansa valon säteilyä. Lainaus päättyy. Jeesus oli tullut asumaan näiden ihmisten sydämiin. He olivat alkaneet viipyä Jumalan sanan raamatun äärellä. Heidän sydämensä oli auennut kuuliaisuuteen Jumalalle. He uskalsivat ja halusivat elää totuudessa Herran edessä. He saivat elää armon vaikutuksesta vapaina ja iloisina. Ja heillä oli halu seurata Jeesusta. Matkata hänen kanssaan käsi kädessä kohti lopullista päämäärää. Vihollinen ei saanut otetta heistä koska he olivat pukeutuneet valkoisiin vaatteisiin, ja Jeesuksen veri puhdisti niitä jatkuvasti. He eivät alkaneet elää synnissä, vaikka välillä lankesivatkin. He uskalsivat tunnustaa syntinsä. He elivät koko ajan armaadettuina syntisinä. Mutta jos me valkeudessa vaellamme niin kuin Hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen veri, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ensimmäinen Johanneksen kirja yksi. Herra vahvistaa sen miehen askeleet, jonka tie hänelle kelpaa. Jos hän lankeaa, ei hän maahan sorru, sillä Herra tukee hänen kättänsä. Salmi 37. Rakas kuulija, oletko sinä käynyt läpi ahtaasta portista? Oletko kulkemassa kaitaa tietä? kuljetko valon alla? Jos vastauksesi on kyllä kaikkiin näihin kolmeen kysymykseen, niin olet turvallisesti matkalla kohti iankaikkista elämää. Huomenna tarkastelemme ihmisiä, jotka luulivat olevansa tiellä, vaikka he eivät olleet koskaan menneet todellisen kääntymyksen ahtaan portin kautta. Herra päiväsi siunatkoon.